Tervetuloa pienelle aikamatkalle tavaravaunujen korjaustoiminnan historiaan, lähinnä Pieksämäen kannalta katsottuna. Tavaravaunujen laajempi korjaustoiminta Pieksämäellä ja Pieksämäen konepajan historia sai alkunsa 1920-luvun taitteessa. 1920-luvulle tultaessa Suomi oli itsenäisenä maana vasta 2-vuotias. Kansalaissodan repimä kansa palasi normaaliin elämään hitaasti. Sodassa kuolleita oli lähes 40 000 ja eteläinen Suomi oli osittain sodan runtelema. Myös rautatiet kärsi sodasta, kalustoa vaurioitui ja normaalit korjaustoimet jäivät tekemättä. Oli siis paljon työtä tiedossa. Tavaravaunuja oli 1920 yhteensä noin 16 800 vaunua ja niitä piti kunnossa 5 konepajaa. Tavaravaunuja 1920 kunnostaneet konepajat kaikki oli perustettu jo 1800-luvulla. Konepajat sijaitsivat rautatieasemien alueella hyvin ahtailla tonteilla. Kun tavaravaunujen korjaus vaati suurta ratapihaa, ei vanhoilla konepajoilla sellaista ollut. Näin ollen 1920-luvun taitteessa tuli ajankohtaiseksi tehostaa tavaravaunujen korjausta ja etsiä tavaravaunujen korjausta varten uusi paikka. Myös pieni, noin 8000 asukkaan Pieksämäen pitäjä ilmoittautui mukaan vaunupajakisaan. Pieksämäen valttina oli keskeinen paikka Suomen kartalla, risteävät rautatiet ja koskematonta korpea aseman lähellä. Nämä valtit piti ja niinpä rautatiehallitus sitten pitkien neuvottelujen ja tutkimusten jälkeen 1920 tuli siihen johtopäätökseen, että uusi vaunukorjauspaja rakennetaan aikanaan Pieksämäelle. Tasainen vaunupajan paikka löytyi Jäppilään menevän maantien, Elisenvaaran radan ja Kukkaropuron rajoittamalta alueelta. Maakaupat tehtiin 1923 ja näin 42,5 hehtaarin suuruinen vaunupajan tontti oli myös valmiina. Asia ei kuitenkaan edennyt kovin nopeasti. Vasta kun Kuopion konepajan uudelleen rakentamista suunniteltiin 1920-luvun lopulla ja kun silloin huomattiin, ettei sille varatulle alueelle enää sopinutkaan tavaravaunujen korjaustoimintaa, asia Pieksämäen osalta alkoi silloin edetä. Kansan tietoon vaunukorjaamo tuli laajemmin paikallisten lehtien perusteella 1928. Kovin suurta intohimoa tai repäiseviä lehtijuttuja ei vaunupajan tulo Pieksämäelle synnyttänyt. Oli sentään paikallislehdessä huudattu pikkasen palstatilaa, jossa kerrottiin, että puuvajan sijasta rakennetaan oikein tiilestä tehty pajaa. Lehtitietojen lisäksi kesällä 1929 alkoi tapahtua asian tiimoilta jotakin näkyvääkin. Korpea alettiin pohjoisen suunnalta raivata. 16.10.1931 lehti kertoo vaunukorjaamon olevan jo lähes valmiina. Työt vaunukorjaamolla oli kuitenkin aloitettu jo 22.9. Erämaaympäristöön rakennetussa vaunupajassa oli 2 läpimenevää raidetta, nostotie ja rautarakennetie sekä 3. sisälle päättyvä sorvitie. Rakennustyön aikana tehtyihin varusteisiin kuului 5 tonnin liikkuva nosturi, toisella raiteella sähköllä toimivat vaunujen nostopukit. Tilaa hallissa oli 1200 neliömetriä. Kerrotaan, että kun silloinen koneosaston johtaja V. Airas ensi kertaa vieraili vaunupajaa tarkastamassa, hän ihmetteli sen valtavaa suuruutta.
ja oli huolissaan työnsaannin riittävyydestä. Airas oli entinen Kuopion konepajan päällikkö ja tunsi näin myös Pieksämäen tilanteen. Vaunupaja rakennettiin Elisenvaaran radaan ja Jäppilään menevän maantien risteykseen. Tiilinen vaunupaja valmistui 1931 vuoden lopulla ja Kuopiosta siirretty Hirsinen, niin sanottu Vilpola, 1932. Tässä kuvassa alueen kartta vuodelta 1933. Teknikko Otto Lausas oli vaunupajan ensimmäinen työntekijä. Lausas siirrettiin Kuopion konepajalta 1.6.1931 Pieksämäelle valmistelemaan koneiden asennusta vasta valmistuneelle uudelle vaunupajalle. Lausas oli tullut Kuopioon 1920 ja ollut sitä ennen muun muassa 5 vuotta Pietarissa. Heinäkuun 15. päivä Lausas sai seurakseen Otto Asikaisen ja Aatu Partasen. Näistä ainakin Asikainen oli siirretty Kuopiosta Pieksämäelle. Näin alkoi koneiden asennus konepajalle. Suurimpia asennettavia koneita olivat pyöräsorvi ja ilmapumppu. Molemmat koneet olivat lähtöisin 2.8.1914 venäläisten sotilasviranomaisten hävittämältä Ankoniemen konepajalta, josta ne oli siirretty Kuopion konepajalle. Koneet olivat vuosimallia 1870, eli yli 60 vuotta vanhoja tullessaan Pieksämäelle, jossa ne vielä palvelivat lähes 30 vuotta. Pyöräsorvi pystyy koneistamaan 2 ja jopa 3 pyöräkertaa 8 tunnissa, ja se joutui pyörimään jatkuvasti 3 vuorossa. Muita koneita työtä aloittaessa oli 2 1800-luvun lopulla valmistunutta kärkisorvia, melko uusi puutavaran oikohöylä, savitahko ja listan mukaan smirkelitahko. Vaunupajan ensimmäisenä esimiehenä toimi varikon esimies insinööri Einar Gustafsson, myöhemmin käytti nimeä Kahrola. Kahrola oli Viipurin poikia. Hän oli työntekijöiden mielestä hyvän sorttinen mies, joka otti huomioon työntekijöiden toivomukset tarvittavista parannuksista ja uusista työkoneista. Työmatkansa sekä varikon ja vaunukorjaamon välit hän kulki resiinalla. Varsinainen vaunujen korjaustoiminta vaunupajalla aloitettiin 22.9.1931. Silloin Pieksämäen veturivarikon yhteydessä toiminut vaunujen korjausryhmä siirrettiin uuteen vaunukorjauspajaan. Samaan aikaan siirrettiin Kuopiosta lisää miehiä, jotka toivat mukanaan vetojuhdan, jota nimitettiin kilpikonnaksi. 1932 vaunupajan henkilökunta nousi 30. Tässä kuvassa heitä on 19. Joitakin valokuvia 1930-luvulla on säilynyt. Tässä on Ostotien porukkaa yhteiskuvassa. Lama oli helpottumassa ja oli varma työpaikka, niinpä tunnelma oli näinkin leppoisa. Tammikuussa 1938 tapahtui vaunujen siirtelyssä vaunukorjaamolla suuri muutos. Silloin vaunukorjaamo sai dieselmoottoriveturin. Sen vetovoima oli 6 kertaa suurempi kuin aikaisemmin kilpikonna. Tämä kuva on kesältä 1938, missä konepajan väki on asettunut kuvaan uuden veturin kanssa. 1938 henkilökunta oli kasvanut jo 47. Tässä kuvassa konepajalaisia Maalamon edessä kesällä 1938.